Meillä on täällä panelistit valmiina. Kiitos, kun olette saapuneet paikalle. Mutta aloitetaan työurista. Nuoria ihmisiä pidetään jonain downshiftaussukupolvena, joka ikään kuin välttelee työtä ja haluaa elämältä vaan mukavia asioita. Niin, kyllähän tässä on tullut vähän semmoinen mielikuva itselle, että nuorten pitäisi kustantaa suurten ikäluokkien eläkkeet, mutta hiukan on jäänyt epäselväksi se, että tuleeko itselle eläkettä koskaan. Olen huomannut työssäni sen, että nuoret haluaa tehdä työtä, mutta ongelma nyt tuntuu olemaan vähän se, että työpaikkoja ei ole taas sitten nuorille tällä hetkellä. No, minkälaista siellä töissä sitten pitäisi olla, että siellä ylipäätään viittisi olla niin pitkään? Voin ajatella suorittavani pitkän työuran, jos työpaikan työympäristö on ensinnäkin hyvin stimuloiva. Että ihan lähtökohtaisesti sinne on mukava mennä joka päivä töihin. Eli nyt teollisuudessa on tahti kiihtynyt koko ajan ja siellä varsinkin niin vaaditaan nyt semmoisia toimenpiteitä, jotka sitten puree aidosti. Ja tässä on varmaan meidän päättäjillä kyllä tarpeeksi haastetta. Mahtavaa, jos ihmiset elää pitkään. Se on monen asian ja niin kuin monen asian yhteissumma lääketieteen ja meidän hyvinvointiyhteiskunnan, että täällä saadaan olla pitkään. Mutta mä nostaisin tässä työhyvinvoinnin yhteydessä esiin tämän työtehtävien sopivan haastavuuden. Että jos mitäs panelistit on siitä mieltä, että onko nämä asiat ristiriidassa keskenään? Se on yksi syy, minkä takia minusta tuli yrittäjä, että mä halusin itse määrätä, miten ja milloin ja missä mä teen työtä. Et luotatteko te siihen, että teillä riittää töitä? Onko näin, että jos elinikä menee sinne lähemmäs 90, niin olemmeko 70-vuotiaana nuorempia kuin aikaisemmin? Tuossa puhuttiin hyvin, nostettiin eläkeläisten tekemä työ esille. Samalla tavalla voisi puhua vapaaehtoisten tekemästä. Aika paljon meikäläisen kaltaisia tapauksia, että työelämä on vienyt mukana ja opinnot jää vähän roikkumaan. Ja miten perustavanlaatuisesti hyvää elämää pitäisi pystyä elämään sillä massilla, mikä tulee käteen eläkkeellä. Nopeasti päätöksiä, nopeasti linjauksia. Pidäkää meidän puolia. Mun mielestä oikeudenmukaisuus ennen kaikkea pitäisi olla. Kannattaisi muistaa myös se, että mahdollistetaan se aidosti se joustavan työuran piteneminen. Siis kyllä, niin kuin nuorten yhteiskuntatakuu on yksi tosi tärkeä asia näissä työurien pidentämisessä. Kyllä mulla ainakin on usko siihen yhteiskuntasopimukseen, että kun nyt me maksetaan nämä isot eläkkeet edeltäviltä ikäpolvilta, niin ehkä ne tulevat ikäpolvet myös tekee saman meille.